Mistä ilmiöstä haluatte haastaa ihmiset keskustelemaan ja miksi? No mä kutsuisin ihmiset keskustelemaan meidän kanssa semmoisesta ketterästä kehittämisestä, koska me ollaan Lappina aika pieni kuitenkin, niin mä uskon, että meidän on ketterä yhdessä miettiä niitä ratkaisuja, miten me voitaisiin tätä Lappia viedä vaikka eteenpäin, tai millä lailla me voitaisiin tuota työtä, niin kuin työn murrokseen reagoida, olisiko etätöitä, digitalisaatio ja tämmöisiä uudistuksia, mitä me täällä Lapissa tarvitaan, niin mä uskon, että me voitaisiin niistä niin kuin semmoisella ketterällä ja avoimella vuoropuhelulla päästä hyviin tuloksiin.